Katsoin paragraafin tänään, toivoin ettei siellä ois mun hakemia paikkoja. Toivon rippeet pyyhin pois, noin 400 kollegaa nyt hakee samaa paikkaa mukaan. Hakukliseet toistuvaa ja HR hajottaa. Kuinka mä nyt voin massasta erottua, kun tarkkaan harkitut sanani sumuttuu? Voi kumpa HR näkisi mun tekstin taas, eikä enää tarvitsis töiden perässä laulaa. Sain sähköpostin taas, kiitos mielenkiinnosta. Avointa paikkaamme kohtaan, saimme paljon hyviä hakemuksia. Tällä kertaa kuitenkaan valinta sinuun kohdistu ei. Kuulostaako tutulta hei? Kuinka mä nyt voin massasta erottuu, kun tarkkaan harkitut sanani sumuttuu? Oi kumpa HR näkisi mun tekstin taan, eikä enää tarvitsis työn perässä laulaa.